Kaikilla hyvä olla ja mä itse sain tuossa joku aikaa, että mä sain sairaskohtauksen. Mä olin siis kotona, istuin tietokoneen ääressä ja yhtäkkiä vaan ysärin lattialle saatana märkä rätti siihen. Ja mä sain ikään niin helvetistä tilannetta. Mä olin ihan varma, että nyt tuli Japelle aivoinfarkti. Ja sit mä vielä sain lattialle mietin, että miten mulle edes voi tulla aivoinfarkti. Se on enemmän semmonen keski-ikäistä ylipainoista miestä. Sitten jotenkin vakuutui, että ei kyllä nyt napsahti. Ja sitten mä aloin huutaa. Sitten itse asiassa tämä diagnoosi selvisi myöhemmin. Mulla oli niinkin outo diagnoosi. Mulla oli molemmat tärrykalvot ummessa. Ja siitä johtuen me menettiin hetkellisesti tasapainoaistini. Mutta silloin kun mä makaan sen lattialla, en mä sitä silloin tiedä. Mä huudan sen lattialla sillä tavalla, että aivoinfarkti! Vaimo juoksee yläkertaan, kun mikä sulla on hätänä? Mä oon, mä en tiedä, miksi me menettiin puhekykyyn. Mä jotenkin oletin, että se varmaan kuuluu tähän. Vaimo tietysti soittaa oikeaoppisesti ambulanssin ja ennen kuin hän lähtee ambulanssimiehiä vastaan, niin hän auttaa minun takaisin siihen tuolille. Sitten mä jään yksin. Mitä tekee tämmönen tyypillinen suomalainen keski-ikäinen äijä, kello on omasta mielestään 3 minuuttia elinaikaa? Mä oon aika varma, että ikinä ei ole tehnyt samaa kuin minä, eli tyhjentää internetin sivuhistoriaa. Koska nyt on kiire.